Täällä on Terikson 2 ja olen jälleen palannut tekemään videoita ja olen tällä hetkellä minun serkullani. Tällä hetkellä on ilta ja kohta alkaa matsi ja siellä pelaa Janskulla 3 jotain sotapeliä puhelimella. Eli olen palannut tekemään videoita ja minä tein juuri tuossa pari videota, ne ei tule vielä tubeen, mutta jos joku kaunis päivä ne tulevat sinne. Mutta tänään kun minä olen jonella, no ei tänään enää mitään videoita tule, mutta nyt kun minä olen jonella, niin tulee videoita lisää. Joo, niin tulee videoita lisää. Ei. Niin tosta Minecraftista ja Hexitistä tuli tänään. Eli tänään Hexitissä mä en seikkailemaan ja tälleen. En kerro kaikkea mitä minä siinä tein, mutta kuitenkin jotakin. Ja sitten ensi jaksossa tulee Hexitissä niin todella jännä osa. Koska kakka haisee. Niin ensi jaksossa tulee todella jännittävä osa Hexitissä. Niin muistakaa katsoa sitten seuraava Hexit-video. Ja linkki ei löydy mistään, vaan se voi käydä katsoa sitten joku päivä mun YouTube-kanavalta. Ai vittu. Ja sitten muistakaa myös seurata mua Instagramissa. Se tulee noihin kommentteihin ja linkkeinä se Instagram ja Facebook ja nämä kaikki kakat. No ainakin nyt Facebook ja Instagram ja Aski tulee myös sinne. Niin voitte kysyä multa kaikkia kakkaa. Että milloin tulee seuraava video ja näin. Niin minä kerron sitten siellä. Mutta nähdään sitten ensi videon parissa. Ja me ensin muuten painaa stop-nappia, että tämä pysäyttää tämän videon tai laittaa tämän pois. Niin muistakaa käydä seuraamassa mua Instagramissa. Sitten tulee linkki tonne videon kommentteihin linkkeinä ja Askiin ja Facebookiin. Että se oli Terikson 2. Ja muistakaa tykätä, seurata. Mitä vittua? Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida näitä videoita. Ja jos on paska video, niin laittakaa kommentteihin, että mitä minä parannan näiden videoiden tekemisessä. Se oli Terikson 2 ja Terikson 02 päättää.